Morjesta. Kävi tuossa muutama viikko sitten Hyvinkäällä radalle komin jääratapäivillä. Tässä on vähän videoklippejä ja kuvia tapahtumasta. Ja tulihan siellä käytyä myös Kaukosen Villen driftiauton kyydissä. Mitäpä veikkaatte, oliko siellä pitoja? Pitoja. Ei mitään hajua. Kohtaan se selviää. Tallin pihas pyöräyti. Sudi ja mä ajattelin, no mä vedän 180 ja lähden eteenpäin, niin liuku 5 metriä vaan penkka. Puh. Jaha, ei oo.